Oikein paljon tervetuloa jälleen Mr. Tomon ruoanlaittovideon pariin. Jälleen kerran ollaan tämmösen toiveruoan parissa, mitä olette muutamassa videon kommenteissa toivonutkin, nimittäin kananugetit. Ja sen sijaan, että me heittäis tässä heti alussa jauhamaan broilerin luita ja nahkaa jossakin ruokaprosessorissa, niin me tehdään nuo ihan kokonaisista broilerin sisäfileistä, eli siis koko lihan nugetteja. Ne on varsin hyviä, kun vertaa noihin jauhettuihin versioihin. Ties me tehdään tohon semmoset aurajuustomajoneesia ja sitten tehdään semmonen karrimajoneesi siihen niille ite kylkeen. Ihan ekan aloitetaan siitä, että tehdään tommonen kiva pieni marinaadi näille broilerin sisäfileille ja annetaan niille marinoitua jääkaapissa pari tuntia. Mä teen myös vähän isomman satsin tällä kertaa, koska mä ajattelin tehdä itselleni toisen erän niitä pakkaseen mulle valmiiksi, että mä voin sitten joskus sieltä nopeasti niitä ottaa. Tähän on melkein mun mielestä helpoin tyyli, että otetaan tämmönen iso pakastepussi vaan ja avataan se tuohon ja tuonne öljyt ja mausteet ja kanat, niin sitä on helppo silleen niin pyörittää noita kaikkia siellä pussissa. Mä käytän näitä broilerin sisäfileitä myös muun muassa sen takia, että nää on valmiiksi semmosia sopivan hyvän kokoisia, että näistä on helppo lähteä tekemään, kun näitä ei tarvi yhtään sen kummemmin liikkeellä tai esivalmistella, kun broilerin rintafilettä joutuu leikkelemään aika paljon ennen, niin nää on tälleen niinku ei muuta kuin käyttövalmiita. Tänne siis mä laitan tälleen öljyä. Ihan joku pari ruokalusikkaa silleen, että se vähän helpottaa meidän mausteiden pyörittämistä tänne joukkoon. Valkosipulijauhetta. Jälleen kerran, mulla ei silleen niin kuin määriä, mulla ei hirveästi entäs mittaa, mutta sanotaan, että noin ruokalusikallinen valkosipulijauhetta. Vastaava määrä savupaprikaa. Pari teelusikkaa suolaa. Ruokalusikan verran tuota chiliäkin tuonne. Ja sitten yksi teelusikka juustokuminaa. Tästä tulee oikein vinkeä ja veikeä maku. Tän kanssa kannattaa olla aika varovainen, että tuo aika styyliä. Mut sit kun nuo on tuolla nuo mausteet, niin täällä pussissa on hyvin helppo pyöritellä nää kaikki sekaisin. Noin. Nyt laitetaan tää ihan 2 tuntia. Riittää oikein hyvin tuolla jääkaapissa. Voidaan sillä välin tehdä meidän majoneesi. Me voidaan aloittaa vaikka tuosta aurajuustomajoneesista. Ja mun mielestä aurajuustomajoneesi voi tehdä 2 tapaa. Sen voi tehdä oikein, tai sitten sen voi tehdä väärin. Väärä tapa on mun mielestä se, kun meillä on valmis majoneesi, niin mistä sen jälkeen murennetaan sinne joukkoon sitä aurajuustoa. Et siellä on semmosia klönttejä siellä majoneesin joukossa. Ei hyvä minun mielestäni. Parempi tapa on se, että me otetaan pikkusen kermaa ja pikkusen aurajuustoa ja sulatetaan se sinne joukkoon, että se on siellä mukavan tasaisena siellä majoneesissa. Paljon parempi. Ja tähän määrään, mitä mä teen, niin 1/2 kiekkoa tätä aurajuustoa riittää erittäin oikein hyvin. No ei tullut ihan tasaisesti puoliksi, mutta laitetaan vähän reilumpi määrä tästä. Sitten laitetaan noin 1 desi kermaa. Mieluummin pikkusen vähemmän kuin liikaa. Sitten vaan levy keskilämmölle, älkää missään nimessä pistäkö täysille, ettei tuolla kiehu pohjaan tuolla. Ja ihan vaan pikkuhiljaa murskataan tämä, tai sulatetaan tämä aurajuusto ja murskataan tämä tänne joukkoon. Tässä menee pieni tovi, kun tätä tänne sulattelee, mutta ei kannata sitä lämpöä turhaan nostaa liikaa. Että se ei mitään muuta kuin palaa pohjaa vaan siinä vaiheessa. Tai myös jos haluatte tehdä aurajuustokastiketta kotona, niin ei tää oikeastaan, niin lisätkää tänne vähän lisää maitoa tai kermaa vielä ja mausteita ja se on siinä. Pikku suurustuksen se saattaa tarvita, mutta aurajuustokastike ei sen kummempaa ole. Se on aika lailla siellä. Ihanhan tommosia pieniä limppejä sinne jää, mutta niitä nyt ei kokonaisuudessaan saa ikinä pois. Ihan sama, kuinka paljon tänne laittaisi kermaa. Mutta se on aika lailla siinä. Nyt mä siirrän tän toiseen astiaan ja lyön pakkaseen vähäksi aikaa, että saadaan se jäähtymään. Sitten pakkaseen 1/2 tunniksi. Sitten ruvetaankin tekemään majoneesiin. Me tehdään tämmöisellä hyvin yksinkertaisella tyylillä. Otetaan 1 kananmuna ja rikotaan se tämmöiseen korkeiseen kuppiin. Ja sitten me vedetään tehosekottimella, anteeksi tämmöisellä sauvasekottimella tämä majoneesi sekaisin. Ja me käytetään tähän koko kananmuna. Ja tämä saattaa olla joidenkin mielestä hirveä virhe, että käytetään kokonainen kananmuna. Että siihen majoneesiin pitäisi käyttää pelkästään keltuainen. Paskan marjat. Se toimii ihan hyvin kokonaisella kananmunalla. Sitten me laitetaan sinne seuraavaksi sinappia. Joku semmonen vajaa teelusikallinen. Ja tässäkin monet on sitä mieltä, että majoneesiin ainut oikea sinappi on Dijon-sinappi. Paskan marjat. Tämmönen aurasinappi toimii aivan hyvin. Se vaan maku muuttuu vähän sen.
mutta tommonen vajaa teemusikka. Noin. Sen jälkeen mä laitan 2 korkillista tätä väkivinietikkaa. Ja mä en laita tänne nyt suolaa tässä vaiheessa, koska me nyt tulee maustettuja majoneeseja, niin ei oo tarpeellista. Seuraavaksi sitten tämä tehosekoitin blenderi tänne. Tehosekoitin blenderi. Sauvasekoitin tänne joukkoon. Ja pyöräytetään nää tälleen pikkusen sekaisin tästä. Sen jälkeen mä laitan tähän päälle 3 tai 3,5 desiä öljyä aika lailla. Sen verran menee yhteen kananmunaan. Ja tässä vaiheessa ei nosteta tätä enää täältä ylös, vaan kipataan näitä ihan tohon päälle. Nythän jos me mennään oikean oppisuuden mukaan, niin tämä on tehty aivan väärin. Tämä majoneesi, vaan se öljy pitäisi valuttaa pikkuhiljaa sinne kananmunan joukkoon sitä mukaan, kun se sieltä valmistuu. Että tämä menee nyt aivan varmasti rikki eikä onnistu. Tiedättekö, mitä me meinaan sanoa? Paskan marja. Nyt kun meillä on kaikki meidän tarvittavat aineet täällä, niin me pyöritään eka tätä ykkösellä vähän aikaa, ja mä ihan pikkuhiljaa rupeen nostamaan tätä sauvasekoitinta tältä ylös. Ja siinä vaiheessa samalla kun mä rupeen nostaa, niin mä siirrän volyymin 1:stä 2 tässä. Kas näin. Kattokaa, kun se meni pilalle. Näin me saatiin hyvin yksinkertaisesti majoneesia. Siinä näin aika vähän sinappia, ei se haittaa. Sen unohin kanssa sanoa, että käyttäkää just rypsi- tai rapsiöljyä oliiviöljyyn. Tätä ei kannata tehdä, koska tää maistuu pelkälle oliiviöljylle sen jälkeen tää majoneesi. Että mahdollisimman semmoista mautonta öljyä. Ja lisäksi, jos te haluaisitte käyttää tätä majoneesiahan tällaisenään, niin lisätkää sinne suolaa maun mukaan ja sit vaikka vähän sitruunamehua, niin sinne saa kivaa happoa. Mutta koska me tehdään maustettuja majoneeseja, niin me en laitais tänne nyt mitään ylimääräistä vielä. Tehdään sekana tämä aurajuusto majoneesi tästä poisalta. Tässä on tämä mun kerma ollut tuolla jääkaapissa nyt pakkasessa, anteeksi, hyvä tovin. Tää on ihan viileä. Mä otan täältä meidän tehdystä majoneesista about 1/2. Mä tykkään itse hirveästi majoneeseja ylipäätään tehdä itse kotona, koska mä tykkään Helmansista tosi paljon. Että kun kaupasta saa valmiiksi oikeasti semmoisen tosi hyvän tuotteen, semmoisella hyvällä sopurahalla, niin mä en koe tätä tarpeellisesti tehdä kotona. Lisäksi kun tää säilyy ehkä jonkun viikon, about, viikkokin saattaa olla aika yliammuttu, niin ei se sen säilyvyyden kannalta, kun mä en itse majoneeseja niin hirveästi loppujen lopuksi käytä, että se vaan ei säily mulla niin hyvin. Mutta anyway, tänne mä lisään nyt tässä vaiheessa about 1/2 tuota. Voidaan laittaa tää kaikki. Se on aika lailla siinä. Nyt me laitetaan tää jääkaappiin. Ja tää pikkusen paksuneen vielä, kun tässä kaikki raaka-aineet on nyt niinku huoneen lämpöisiä. Paitsi tuo aurakerma, mikä me tonne laitettiin. Niin tää pikkusen paksuuntuu tuolla jääkaapissa vielä. Mut se on siinä. Ei muuta tarvi. Seuraavaksi sitten tehdään karimajoneesi. Laitetaan ekana tämmönen ruokalusikallinen karria tänne kippoon. Ja sitten on karrin perään laitetaan tästä tämmöstä kurkkulientä säilöttyä. Pari ruokalusikkaa myös joukkoon. Tää minkä takia mä sekoitan ton karrin tähän liemeen on se, että se menee niinku paljon nätimmin tänne liemeen sekaisin kuin tommoseen niinku paksuun majoneesiin tai tuorejuustoon, mitä me tänne myös laitetaan. Mä käytän tän lopun majoneesi nyt, mitä tässä on. Niin mä kippaan tän tonne. Ja sit laitetaan tästä noin 100 grammaa vielä tuorejuustoa sinne. Ja toi tuorejuusto on sen verran paksua, että tähän tarvii tämmösen jykevämmän sekoitusvälineen. Noi! Tuo on oikein hyvä noi. Emme sinne mitään muuta tarvit. Kyllä mä pikkusella tästäkin suolaa. Joskus mielipide vaihtuu lennosta. Sitten mäkin jääkaappiin. Seuraavaksi valmistaudutaan paneeraamaan noin meidän kanat. Ensimmäiseen kuppiin ihan vaan vehnäjauhoja. Toiseen kuppiin rikotaan 2 kananmunaa. Ja nyt tähän 3. kuppiin voisi laittaa ihan perus korppujauhoja, mutta parhaat mahdolliset pinnat saa pankojauhoilla.
Pankojauhot on niinku, vähän niinku japanilaisia korppujauhoja ja mä löysin näitä Kokkolan Sittarista ainakin, niin mistään kaupasta suurin piirtein ne ei löydy. Nää on pikkusen isompia tämmösiä hiutaleita kuin niinku normaalit korppujauhot ja mä tykkään käyttää näitä tosi paljon. Nää on aika kalliita kans, tää paketti maksaa mun mielestä joku 4 €. Et tää kattoo, että pännis mahdollisimman vähän hukkaan tätä. Ja siinä on meidän paneerauspiste. Sitten vaan yksi, mihin laitetaan valmiit tuotokset. Täällä on nämä meidän kanat ollut nyt muutaman tunnin tuolla marinaadissa. Ei se niille haitaksi ole, vaikka ne siellä kauemminkin taisi olla. Ja nyt meidän ei tarvi sotkea tänne jauhoon tai mihinkään muuallekaan mitään mausteita, kun ne ei ole tuolla marinaadissa jo kaikki. Ihan lopuksi me laitetaan pikkusen vielä suolaa kyllä päälle, että saadaan tähän pankojauhankin maku. Mutta paneeraaminen hyvin yksinkertaista. Otetaan tosta ja laitetaan eka vehnäjauhoon. Sen jälkeen kananmunaan. Ja sieltä tänne pankojauhoon. Ja katsotaan, että sitä on oikein reilusti runsaasti sitten pankojauhoa tuossa päälle. Tämähän nyt jos haluaisi oikeasti silleen niin kuin tosi reilun paneerauksen, voidaan nyt yksi tehdä, niin laitetaan se vielä kerran takas tonne munaan ja sitten takas tänne pankojauhoon, niin tälleen saa niinku oikeesti tosi paksun paneerauksen tähän. Mutta mun mielestä kyllä riittää ihan, että laittaa kerran vaan tuonne. Siinä on nyt mun valmiit tuotokset. Mä laitoin osan jo pakkaseen, että tämän verran kokkaillaan tällä kertaa. Mä itse asiassa ajattelin, että mä tällä kertaa, mulla on semmonen aivan typerä idea, miten mä voisin uunissa koittaa valmistaa näitä, niin mä kokeilen sitä. Mä otan puolet siinä ja puolet rasvakeittimessä ja katsotaan millainen ero niissä on loppujen lopuksi. Mutta uuni siis 200 asteeseen ja laittaisin kiertoilman, mutta mun uunissa nyt ei oo sitä edelleenkään. Mulla oli itsellä semmonen typerä idea, että mä kokeilisin tehdä nää vähän niinku, mä valmistaisin kuivalihaa tuolla uunissa. Et mä laitan niinku cocktailtikkujen päähän, vetäisin tästä läpi niitä kananugetteja tosta läpi ja sitten mä valuttaisin ne tästä ritilän läpi. Tosta noin, että ne sais niinku roikkua tästä täysin vapaana, jonka takia mun ei tarvis käännellä niitä ollenkaan tuolla uunissa. Että mä oon kuivalihaa tehnyt siis tällä tyylillä ja se toimii tosi hyvin. Mä ajattelin, että miksei niinku kokeilis, kun mulla on tätä ylimääräistä aikaa tässä elämässä niin paljon, niin kokeilis tehdä näitä nuggettejakin samalta. En tiedä, voi olla tän täysin turhaa, mutta tänään testissä. Mutta tälleen mä ajattelin koittaa niitä roikottaa. En tiedä, kokeillaan. No jaa, uuni on lämmin. Tähän meidän palovaratien tänään mieltä. Otetaan tämä meidän yksinäinen vertauskappale tuonne pohjalle. Ja kyllä uuni kauan lämmin, kun mä tätä niin kauan auki nyt joudun pitää, mutta... Mä muuten sotken tämän mun uunin ihan totaalisesti. Noin, siis eihän tää voi olla huono idea. Turhan iso toi mun leivinpaperi tuolla, mutta ei sillä nyt loppujen lopuksi mitään väliä oo. Siis tää mun ideahan nyt tässä on niinku nimenomaan se, että nuo, jotka tuolla roikkuu nyt tolleen, niin ne saa täysin vapaasti siis kypsyä, että ne ei ole kontaktissa tuon pellin kanssa esimerkiksi niinku tuo tuolla alhaalla on. Se on nyt kauttaaltaan joka, tää on vähän niinku airfryer nyt periaatteessa, paitsi että siellä ei kierrä ilma ollenkaan. Jos teillä muuten on airfryeri, niin kokeilkaa ihmeessä laittaa nuo myös sinne, mulla nyt ei sellaista oo vielä. Mutta vartti 20 minuuttia mä sanoisin, niin nuo on kypsiä. Ja nuo loput mä laitan tässä fritissä sitten. Ihan semmonen 180 astetta, se on ihan hyvä. Vai kyllä melkoinen järkele tää yks, tää on enemmän niinku pihvi joku nugetti. Fritti on valmis, sehän nyt jokainen tiedetään siis, että nää ei voi olla pahoja, kun nää tulee täältä pihalle. Ai. Fritissä näillä ei mene varmaan kuin 5 minuuttia, jotain sellaista. Katsotaan, vähän reilu. No jaa, nyt ne on kyllä kypsiä. Ihan pieni suola tuohon paneeraukseen pintaan vielä. Kuunnelkaa nyt tätä. Siis noista pankojauhoista tulee niin törkeä rapeita. Pitää kyllä nyt maistella näitä friteerattuja versioita vielä, kun nää on ihan kuumia. Kun noi on noi uunissa olevat on vielä uunissa. Mä siisin nää myös kanssa toisiin kippoihin, niin näette vähän paremmin, että tää niinku, varsinkin tämä auramajoneesi on tämmöstä oikein mukavan paksua. Niin... Täytyy sanoa, että voi veljekko on hyvä, vaikka itse sanoinkin. Siis varsinkin tää.
tää on ihan törkeen hyvää. Siis tää on, mä en niinku kestä miten hyvää tää. Toi pari tuntiakin riittää tuohon marinointiin oikein hyvin. Niinku maistuu ihan selvästi kaikki jo. Tuossa on tuo yksinäinen. No siis loppujen lopuksi voisi sanoa, että tää operaatio oli silleen luultavasti suhteellisen turha. Vähän siis tasaisen kypsempihän se on. Niin kuin näette, että tässä kun siellä uunissa on ne vastukset siellä ylhäällä, niin ne on vähän noista päästä paloa. Mutta näihin ei tuu tämmösiä tavallaan niinku palaneen nesteen jälkiä näihin, jotka tuolla roikkuu. Myöskään siis millään tavallahan, jos pidätte uunissa vs. frittiin, niin millään tavalla niistä ei saa samalla tavalla tämmösiä niinku nätin kultasen rapeita, mutta ei näissäkään mitään vikaa ole. Ne on lähes yhtä rapeita, ne on melkein yhtä hyviä. Luonnollisesti niissä, jotka on ollut fritissä, niin niissä hieman maistuu se öljy tai se uppopaistaminen, joka on harvinaisen miellyttävä maku. Mutta aivan hyviä nämä on myös ilman uppopaistamista, ei siinä niinku. Jos ette omista uppokeitintä, ettekä halua tai uskalla keittää uppopaistaa kattilassa, niin ei mitään ongelmaa. Laittakaa vaan suoraan uuniin, aivan hyviä niistä tulee. Mutta tämä video alkaa sitä myöten olemaan tässä. Mä jään tänne syömään nuggetteja. Kiitos kaikille oikein paljon, kun katsoitte tämän videon. Minä olin Mr. Tuomo. Ja niin kuin aina ennenkin, jos teillä on jotakin ruokareseptejä tai ideoita, mitä haluaisitte nähdä, että mä teen, niin kerrottakaa tuonne videon kommentteihin. Kiitos oikein paljon ja se on taas mun muista ensi kertaan. Morjes!